Niin kuin näkyy, niin luonto on vallannut omansa osan tässä maakellarissa. Hyvin toimiva joskus ollut. Tuonne ei viitti sen enempää mennä, kun on piikkioksaista kasvustoa tuossa maakellarin vieressä. Niin kuin näkyy, niin tämä autiotalo ei ole niin paljon muuttunut, että tuolla ihan katon yläosassa näkyy uusi graffittitöherrys. Että kyllä täällä on nuoriso käynyt liikkumassa ja töhertänyt enemmän, mutta ei nyt niin pahasti. Hyvässä kunnossa vielä pysynyt tää pihapiirin toinen rakennus. Näyttää vähän siltä, että voisi olla aitta tai navetta. Nyt kun tätä aittarakennusta katsoo täältä sivusta päin, niin kyllähän tämä on kohtuu hyvässä kunnossa, että ei ole onneksi vielä romahtanut. Vähän on ovia ja ikkunoita mennyt rikki. Varmaan nuorison syystä, mutta muuten kyllä hyvässä kunnossa vielä. Tältä tämä autiotalo näyttää täältä takapuolelta. Ei tässä nyt se merkittävämpää muutosta ole tapahtunut. Niin kuin näkyy, niin talo on vielä hyvässä kunnossa, mutta en viitti sen enempää lähteä kuvailemaan ikkunoiden kautta, että miltä tuolta sisäpuolelta näyttää, kun lasin kappaleita on tuolla maassa ja sitten myös ikkunoiden ympärillä. Jos omistaja olisi pitänyt tästä hyvää huolta, niin tämähän olisi edelleenkin ihan käyttökunnossa ja varmasti ollut parisenkymmentä vuotta takaperin niin upean näköinen. Voisi kuvitella, että nuoriso käy vielä täällä autiotalon edustalla ja jopa tuolla sisätiloissa, kun raketteiden kappaleitakin löytyi tuolta pihapiiristä. Talon muotoilu on ollut kyllä erikoista ja todella upea. Et hankalaa nyt päätellä, että miksi tämä on jätetty hylätyksi. Et tässä on monta syytä, että on voitu muuttaa uuteen taloon tai sitten on voinut menehtyä asukkaat. Autiotalossa ei ollut sen kummempaa uutta nähtävää. Tällainen nopea kierros tällä autiotalon ympäristössä. Tässähän se näkeekin paremmin, että kuinka paljon tämä luonto on vallannut näitä rakennuksia. Tässäkin löytyy ihan uusi rakennus. Voisin kuvitella, että olisikohan tämä joku sauna tai olisiko jopa ollut toinen maakellari tässä.